Aivan huikea sählykas takana ja nyt on pienten kiitosten aika. 5 vuoden projekti nostaa velat liikaa. Saatu päätökseen onnellisesti. Tässä on ollut monta huikeita tyyppiä mukana. Mahtava kun on saanut näiden kavereiden kanssa tehdä hommaa. Mä haluan kiittää yhteistyökumppaneita. Mun kummiyrityksenä oli tänä vuonna Lähitapiolla Savo ja 3 Sähkö Oy. Kiitokset sinne Villelle ja Panulle. Sitten iso kiitos myöskin Marukselle Funlussille. Monta vuotta Funlus mukana menossa. Iso kiitos myös varustepuolella Jukalle Pumalta ja sekä tietysti Fat Papin jätkille. Mä joka kauden jälkeen on pitänyt sellaisen pienen yhteenvedon pelaajista ja niistä jätkistä, kenen kanssa mä oon saanut tää hommaa painaa. Lähdetään liikkeelle. Kosti Jolkkonen, aivan huikea kausi. Kosti oli meidän loppukauden ykkösmaalivahti ja mistähän B-junnoista me se sinne kaivettiin. Alkukaudella oli vähän ongelmia meidän maalivahtitilanteesta ja onneksi Kosti sitten löytyi ja Kosti täytti kyllä saappaat ilman mitään ongelmia. Nuori poika 17-vuotias tai 16-vuotias vielä kauden aikana, mutta 17 vuotta täytti loppukaudesta ja täytti kyllä sen rooli mikä pitikin. Kantoi joukkuetta silloin kun piti ottaa isoja torjuntoja. Ja muutenkin hieno nuori poika, mutta mahtava urheilija alku kyseessä. Roni Tuonunen, meille kaavailtu ykkösmaalivahti. Alkukaus meni vähän piloille loukkaantumisten takia ja samoin loppukaus muutaman matsin. Pääskäämme pelaamassa harmittavasti vaan, että ei paikat sitten kuitenkaan kestä. Toivotaan, että Roni saa paikat kuntoon ja pääsee taas meidän luuhun. Huikea tyyppi, jaksaa olla mukana ja tsempata silti äijää sekä muita veskoja, vaikka itse ei päässyt olemaankaan luulla. Sitten Niko Frilander, aika hauska tapaus, kaavailtu meille maalivahtivalmentajaksi, mutta niin vaan siinä alkukaudesta kävi, että kantoi ykkösmaalivahdin viittaa pitkälle ja otettiin sinne pitkään voittoputkeekin, kun Niko oli meillä maalissa. Ja en tiedä, ei olisi varmaan kukaan uskonut, että siellä Frilanderi viime kaudella taisi pelata vitosdivaria kentällä, niin tänä vuonna sitten divaria maalissa, että ei olisi varmastikaan moni uskonut. Huikea tärkeä palanen myöskin tuossa maalivahtivalmennuksessa, että pystyt tsemppaamaan nuorempia maalivahteja isoon lentoon, että varmasti myöskin Kostin loppukauden lento oli jo sitten sitä, että siellä oli vähän kokemusta ja tsemppaavia sanoja siellä Kostin taustalla Nikon toimesta. Aki Kolari, huikea tyyppi, tuli Jyväskylästä Happen junnuista tänne näin ja mahtava tapaus kentän ulkopuolella. Iloinen Veikko ei koskaan ole mitään negatiivista sanottavaa. Isot saappaat oli täytettynä siinä Lankisen vierellä, mutta siinä vaan, että saappaat täytti aivan huikeita nousuja. Itse sytyi varsinkin niille nousuille takatolpalle, mistä sitten puttailtiin maalle ja sisään kajouksen syötöstä. Vaikka ei ole kuopiolainen kaveri, niin silti tosi velhomainen tyyppi, että sopii tosi hyvin porukkaan. Niko Uurtio. Pienelle peliajalle tai jossain pelissä käydä vähän haistelemassa tunnelmaa, mutta muutoin vähälle vastuulle. Treeneissä välillä mukana täytemiehenä ja tulevaisuudessa varmasti kuullaan tästä kaverista lisää. Jonni Koskinen, muurin murtaja, aivan huikea kaveri niin kentällä kuin se ulkopuolella. Se on kaveri, joka ei kyllä anna periksi missään tilanteessa ja oli tilanne mikä tahansa, niin tsemppaa loppuun asti ja tekee kaiken loppuun asti. Mun mielestä aivan huikea päätös tälle kaudelle oli, että ratkaisumaalissa Jonni puskee laitaa pitkin läpi ja antaa maagisen syötön Väänäsen Ronille ja siinä veljekset yhdessä pistää pallon häkkiin. Niin mahtava. Riku Tuununen. En tiedä mikä on, mutta tuntuu, että finaaleihin mies aina hajoaa. Mahtavaa, että tänä vuonna pääsi finaaleja pelaamaan. Itse olen monena kautena saanut pelata Rikun kanssa samassa kentässä ja mä kyllä tykkään tosi paljon pelata Rikun kanssa. Riku tuntuu, että Riku löytää mut hyvin ja meillä osuu ajatukset yksin. Mutta Rikun kanssa on tosi mukava pelata. Kentän ulkopuolella Riku on semmoinen herrasmies, mahtava tyyppi. Matti Turunen. Pikkasen valitettavasti kärsi taas loukkaantumista niin kuin viime keväänäkin ja sen takia rooli jäi tuossa loppukaudessa pikkusen pienemmäksi. Matin kanssa ollaan pienestä pitää Nilsissä pelailtu ja Matti hoiti sen ruudun mikä annettiin niin aivan kunnialle ja olisi täyttänyt isommankin ruudun.